on YouTube. Mä saan 1 tai 3 spinneriä. Toi kultainen on hyvä, valkoinen on hyvä ja musta on hyvä. Eli kaikki on hyviä. Joten mä voin esitellä nää. 1 on musta, joka on aika hyvä. Ja sitten on valkoinen. Sekin on aika hyvä. Ja sitten on kultainen. Se on mun parhain. Mä voin mä koitan hankkia ton screen recordin, että mä pystyn kuvaa Grovea, Clash Royalea, kaikkea semmoista, mitä mä pelaan. Ja te voitte kommenteissa sanoa, että mitä mä voisin tubata. Niin mä voin koittaa saada sen. Se riippuu ihan milloin te pistätte sen kommentteihin. Ja no, eiköhän se ollut tässä. Että moro!